Kuulemme tässä muutamia kommentteja uudesta McChicken kanahampurilaisesta. Herkullisen mehukas ja murea, 100-grammainen broileripihvi, rapeaa jäävuorisalaattia sekä kuohkea kullankeltainen sämpylä. Todellinen mestariteos, vai mitä? Kyllä huomaa, että laskee. Ja paljon. Ja Reenlundin kanta-asiakkaana huomaat muutakin. Laske. Liity kanta-asiakkaaksi. Uudet palloton vanukkaat. Maitosuklaa, kaakao ja banaanimaitosuklaa. Hyvää. Nyt T-kaupasta pyykinpesuun Ariel Ultra ja uusi Ariel Color 19,90. Fairi Ultra astianpesuaineet 13,90. Nyt on taas se aika. Oi, tavarat on 25% hinnoista pois. Kikistä tuotteista. Sinne! Näissä hommissa täytyy olla joutusa ja jämäkkä. Niin kuin Alströmin karhulevy Comfort. Se on molemmin puolin pinnotettu. Mukava käsitellä ja helppo asentaa. Käyhän lämpimi kokeilemassa Rautarissa. Uutuus. McChicken kanahampurilainen. 19,90. McDonaldsista. Kokeile.